3,6 ja 3,7 MHz välillä. Siinä dipoli. 8 metriä onkin vapaamista, en olisi 6 metriä on pystys, niin siellä on päästy tuommoinen homemade dipoli. Tämmöinen syöttökaapeli. Sitä perus ämmällä sähköpiuhaa, mistä on tää kyseinen antenni tehty. Toinen pää tulee tänne puuhun. Näkyy jakikin taustalla. Ei oo oikein kesäiset ilmat tällä mökkireissuilla. Ei se mitään mökki, siellä on sisällä lämmin ja sauna kuumenee. Kivan flunssan kyllä sain, kun näitä antenneja taas rakennut. Täällä on sitten toinen pää. Semmonen. Just tuossa äsken sisällä kuuntelin tota legendaarista 3699 kHz kotimaan ehkä suosittu radiomateriaalitaajuus. Nätisti siinä oli ympäri Suomen porukkaa 59 plus 20 dB yli Tampereelta ja kun forssalainen siinä oli reippaalla ysin signaalilla. Hyvin toimii. Valmistuskustannukset on ehkä euron luokkaa. Teippiä pitää olla. Miljoona laatikosta löytyy tuo piuha. Se on 19 metriä per viiksi. Toimii kuin junavessa. Dipoli toimii aina.